Ismo, vielä kapteenin kommentit tuosta illan koitoksesta. Mikäs tuossa? Ihan hyvä peli meiltä, että eka erä oli silleen, että kaveri tuli aika rohkealla syötellä ja meillä ehkä syöttö siinä ei niin kovin ollut, mutta sitten seuraava kaksi erää oli oikeastaan, no varsinkin kolmas erä, niin ihan täysin meidän hallintaa ja näytöstä, mutta sitten taas neljäs oli vastustaja pelasi hyvin ja meille tuli taas vähän virheitä siihen, mutta viides oli. Se oli taas hienoa näytöstä meillä, että tosi hyvä peli ja mukava täällä oli pelata, koska oli hieno tunnelma ja kova joukko oli vastassakin, niin tyydyttää tämä voitto. Sulla itsellä lähti peli kulkeen aika mukavasti ja nää ei tuntunut mikään paljon vanhojen vaivojen pohjalta painava. No ei, että tuon niskan kanssa on edelleenkin ollut ongelmia, mutta tähän päivään se saatiin auki hienosti, niin lähti hyvin lähti liikkeelle, mutta sitten tuli vähän musta hetki ja vähän peli katosi, mutta onneksi on sen verran kova joukko meillä, että löytyy joka puolelta arsenaalia voittaa tämmöisiä pelejä. Se on varmaan tää lämmin ilmasto, kun tekee tuon niskalle pelkkää hyvää. Täytyy sanoa, että on ollut kaksi hienota päivää reenatakin täälläkin. Lämpöä riittää ja mihinkään paikkaan ei satu. Kiitos Ismo haastattelusta ja muuta kuin nyt lähdetään suihkuun. Kyllä, kiitti.